kokeilin liilaa ripsiväriä. Eli tätä Oriflamen näistä kesän hittituotteista niin tätä liilaa. Ja mulla on myös vähän liilaa luomiväriä ja mulla on yläripsien alla on mustat rajaukset ja tuossa alaluomilla on valkoiset rajaukset iholla. Mulla on tätä Woundin Woke Up Like This. Tää on niin kuin meikin pohjustustuote, mutta voi käyttää pelkältäänkin. Tää on kosteuttava ja ihon sävyä tasoittava. Mulla ei ole meikkivoidetta siis ollenkaan, mutta sen sijaan mulla on sitten, niin kuin yleensä aina, niin puuterihelmistä sävyä kasvoilla ja sitten vielä tästä Face Styler Plusista niin tätä poskipunana vähän. Ja kulmille mä en tehnytkään muuten mitään. Ne on nyt ihan luonnontilassa. Ja sitten vaan jotain huuliöljyä, huulikiiltoa, huulipunaa ja se on siinä. Tää on ihana tää liila ripsiväri. Oi että.